Lentopalloviikko vartissa -ohjelman sinulle tarjoaa Terilän sähkötyö. Ei avua, on vaan me. Perjantai, meillä on ihanaa lentopalloa täynnä ja tänne studioon ollaan saatu näin jouluisesti itse kuningas paikalle. Kallialan kuningas Olli Kunnari, Valepa Sastamala Tampereen yleispelaaja. Tervehdys! Moro moro! Sulla näitä titteleitä riittää. Niin on näköjänsä, joo. Itse en ole vielä keksinyt yhtään, mutta mennään noilla. No mennään näillä. Mites on joulukuu lähtenyt kulkemaan? Kiitos ihan hyvin. Että kiirettä on pitänyt paljon, ollaan pelattu ja vähän vähemmän reenattu, mutta niin, tässä se menee ja kohti joulua mennään pikkuhiljaa. No. Mitä sä oot joulua varten jo ehtinyt tekemään? No kaikkea, mitä vaimo laittaa siihen listaan, mikä aamulla on, että kyllä siinä aina paperilla paljon on tekemistä. Kaikesta oot suoriutunut? Ei varmaan kaikesta, mutta niin, maltilla ja pikkuhiljaa. Aivan loistavaa. Hei, eihän siellä sitten niinku mitään hätää, eikä ole ressin tietoakaan sitten Kallialassa. Niin, no ei mulla, mutta kysypä Satulta sitten. Jätetään kysymättä. Mutta hei, mä jutellaan ensin nyt, ei jutella vielä peleistä, jutellaan juhlista. Viime viikolla oli aika komeat juhlat tuolla Veksvellä, kun Valepa täytti 40. Minkä sikäinen muuten Olli sie oot? Pikkasen nuorempi, 36. No aika paljon nuorempi. Mm. No näin. Mitäs tykkäsit juhlista? Oli tosi kivat. Tietenkin oli hyvä aihe ja mukava aihe juhlia, niin juhlat oli sen mukaiset, tosi positiiviset ja tuntui, että ihmiset oli hyvällä tuulella ja kyllä oli mukava nähdä paljon tuttuja ja kivoissa piireissä. Kyllä, ja siellä reppaasti yli 300 henkeä oli. Veksvestä oltiin saatu oikein sellainen kaunis, upea, punainen maailma, että kyllä se Veksve-areena muutantuu myös tosi hienoksi juhlatilaksi. Juu, ilman muuta. Mm. Ruoka oli herkullista ja hatelle soitti hyvin. Juu, ei ole mitään moitteen sijaa siitä, että kyllä hyvin viihdyttiin ja syötiin vattamme täyteen. Kyllä. Ja itse asiassa juhlapuheet, vaikka muutamat niistä oli ihan niin kuin pitkiä, mutta ne oli viihdyttäviä ja niitä jaksoi kuitenkin kuunnella. Ilman muuta. Ja sieltä nostona ehkä Satosen Arton puhe oli mun mielestä hienoa, että siinä käsiteltiin hyvin historiaa, joka oli se alkuajat, että oli ainakin itselle vähän vieraampia, että en ole niin hyvin tutustunut aiheeseen. Oli mukava kuulla niitä entisten pelureitten nimiä ja muita, ketä sieltä sitten, että miten se tarina on saanut alkunsa. Kyllä, se oli kyllä mahtavaa. Mutta sitä ennen kuin päästi juhlimaan, niin tehän kävitte silloin edellisviikon lauantaina, niin, vai oliko se niin kuin toissa viikkoja tässä kohtaa, niin Kokkolassa Tiikereitä katsomassa. Mitäs siitä pelistä jäi mieleen? No, pelistä jäi se mieleen, että mun piti se huilata, ei tarvinnut. Niin pitäisi mennä pelaamaan, mutta siinä ikäväksensä niin Niko Suihkonen vähän loukkasi kättäänsä kesken peliin, mutta sitten jouduttiin laittamaan siihen Nikon tilalle pelaamaan, mutta niin onneksi en saanut sitä sössittyä ja pystyttiin silti ottamaan niin 0-3 voitto, että oli hyvä ja tehokas, vähän reipas tunteroinen siellä Tiikereissä, että ei turhaan tuhlattu ylimääräistä energiaa ja pystyttiin hoitaa homma tehokkaasti. On niin hienosti, niin kuin jokainen erä päättyi samoihin lukemiin, 21-25. Mites harvinaista on tämmöinen, että ihan niin kuin jokainen erä on samoissa luvuissa? No ei kai, että se ihan joka päivästä ole, mutta emme siihen niin kuin pyritty, että me koitettiin, että me saadaan se 25 ja kaverille vähän vähemmän, mutta niin menee se näinkin. On. Minkälainen on nykyään toi tunnelma Kokkolassa? No Kokkolassa on nyt ihan mun mielestä ehkä parempi kuin vähän aikaan, että vaikka siellä nyt ei ehkä voittoja tule siihen malliin kuin muutaman vuosi takaperin, mutta niin, ihmiset on ottanut nuoren porukan hyvin siellä ja että jaksetaan kannustaa ja tukea, että siltä sinäkin itsestä tuntuu, että ei kuulunut semmoista muminaa ja tämmöistä, mikä sitten saattaa olla, että jos ollaan vähän tyytymättömiä kotijoukkueen esityksiin, että kyllä siellä jaksettiin kannustaa. No, se on aivan loistavaa. Sitten sieltähän te lähittekin Ouluun, ja Oulun Etta kanssa oli lauantai-pelin voittanut, ja kuten myös tekin, niin mites lähti tämä peli käynti Oulussa? No ei ollut missään nimessä ehkä parasta Valepaa tällä kaudella, mutta niin tiukka peli oli, ja niin kuin Ettaa vastaan yleensäkin, niin se on semmoista
se on semmoista kahnaamista, että pitää jaksaa pelata pallot loppuun ja pitkiä palloralleja tulee. Mutta niin no onneksi sieltä voitto tuli, vaikka ei tosiaan millään näyttävimmillä suorituksilla, mutta niin ja sieltä jäi sitten erityisesti jäi mieleen tämä Mikko Karjarinan ensimmäinen liigapiste, joka tuli viidennessä erässä, että tuli Ramin tilalle siihen ja Mikko antoi sille passinlapaa ja pisti pallon pyöreäksi lattiaan, niin saatiin sitten ajaa hiukset seuraavana päivänä, että se oli hyvä juttu. No nyt se sai ihan niin kuin liikuttavia hetkiä, kun tulee se ensimmäinen liigapiste. Kyllä, se oli hieno ja kaverillakin paljon loukkaantumisia takana ja pitkään joutunut odottamaan sitä omaa vuoroonsa, niin oli kyllä niin kuin huomasi, että vaikka oli tiukka tilanne, niin kyllä vierasjoukkue oltiin, kaikki oli iloisia siitä ja pystyttiin vähän aikaa juhlistaan siinä ennen kuin taas saatiin peli jatkuu, mutta oli hieno homma. On. Ja peli viidennessä erässä kääntyi sitten Valepalle. Juu, näin kävi, mutta oli tosi tiukka ja olisi voinut mennä miten päin vaan tämä peli, mutta onneksi näin päin. On. Hei hyvä, me kirjoitetaan tässä välissä joulupukille ja te saatte kuunnella musiikkia. Lentopalloviikko vartissa ohjelman sinulle tarjoaa Terilän sähkötyö. Ei avua, on vaan me. Lentopalloviikko vartissa ohjelman sinulle tarjoaa Terilän sähkötyö. Ei avua, on vaan me. Sinne lähti listat kohti korvatunturia. Studiossa siis puhutaan tänään lentopallosta. Ja täällähän on meidän kaikkien ystävä Olli Kunnari studiossa. Jee. Oh yeah. Viime viikolla myös ennen noita komeita Valepan juhlia, niin teillähän oli nyt sitten tämä SEF Cupin peli täällä Sastamalassa. Mitäs muistelmia tästä? No, oli tosiaan peli ja vierasvoitto oli alla 3-0 sieltä Itävallasta ja odotettiin, että saadaan homma hoidettua lyhyesti ja ytimekkäästi, että niin tasoero joukkueen välillä kuitenkin oli huomattava silloin jo ekassa pelissä, että mutta tietenkin se on aina, että silloin pitää pystyä keskittyä, jos tiedetään, että on myös heikompi vastustaja tulee, että hoidetaan se oma homman nätisti ja ei anneta kavereille mahdollisuutta. Ja sillä se oikeastaan menikin, että saatiin se oma peli pidettyä riittävän hyvällä tasolla ja ei ollut oikeastaan missään vaiheessa hätää. Että. Se meni mallikkaasti. Toi näin lyhyt peli. Kuitenkin 20 kertaa kävit siellä syöttöruudussa ja teit 5 ässää. Aikamoista. No joo, siinä en tiedä mikähän niillä on, että niistä 4 meni lyhkäisillä syötöillä. Että kyllä luulisin, että se olisi jossain vaiheessa skautattu ja ehkä osattu vähän varautua, mutta siihen kun se ensimmäinen upposi, niin ajattelin, että annetaan nyt mennä sitten ja koetetaan, koska ne rupeaa niitä ottaa pois. Ja kyllähän siinä vähän aikaa kesti. Niin, ja siis tämä niin vastustajoukkueesta oltiin sanottu myös niin kehuttu Valepa ja sitten, että Valepalla on myös erittäin kokenaita pelaajia, kuten Esko ja Kunnari, jotka eivät virheitä tee. No joo, en tiedä mitähän pelejä ne on kattellut, että kyllä niitä virheitä tulee kaikille, mutta, niin, mutta otetaan kehut vastaan. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja sitten oma valmentaja myös oli kehunut toi noin niin Nikulaa ja Lehtimäkeä. No joo, sieltä pojat tuli sisään ja pelas hyvän loppupelin ehdottomasti, että niin, kyllä meillä siellä riittää niitä miehiä ja kun saa näytön paikan, niin varmasti hoitavat oman leiviskänsä, että reeneissä on kuitenkin kulunut koko ajan hyvin, että niin, luotto on kyllä kaikki jätkiä, jotka sinne kentälle laitetaan. No kyllä, kyllä. Mites sitten toi matka jatkuu SEF Cupissa? Nyt siis päästiin 8 parhaan joukkoon. Itse asiassa nyt ollaan varmaan 16. Niin ollaankin jo. Mä olin jo aikaa edellä. Niin tai näin mä uskon, mutta niin, en ole ihan varma. Mutta niin, nyt se jatkuu siitä, että ensi viikon keskiviikkona lähdetään tsekkeihin ja sieltä tulee Gladnon porukka vastaan, joka on sitten astetta tai paria kovempi kuin tämä edellinen ja tiukkoja peliä ollaan odottamassa siitä, että niin, torstaina pelataan siellä ja sitten se menee sinne reippaasti tammikuun puolelle se kotiottelu sitten, joka ratkaisee sen kotijatkoon meni. Näin. Onko mitään ennakkotietoa tästä Tsekin joukkueesta? Hyvin vähän, että ei olla vielä videoita, ei olla vielä katseltu, että nyt ollaan vielä keskitytään näihin jäljessä oleviin liigapeleihin ja siitä sitten mennään kohti tsekkejä, mutta varmasti sitten tulee
tulee sieltä info, että on nimilistat kattonut ja siellä on pari tsekkejä maajoukkueesta olevaa pelaajaa ainakin listoilla, että, mutta katsotaan sitten. On, se on nyt vasta ensi viikolla. Ensi viikon torstaina vasta. Joo, juuri näin, että kyllä meillä tässä vielä aikaa on tutustua. Kyllä, kyllä. Ootko jo miettinyt nyt tätä näin, että kun lähdette taas matkustamaan ja näin, niin onko sulla aina jotain matkalukemista mukana tai miten käytät tämän ajan? No joo, kyllä se aika rutinoituneet tavat siihen on, että toivon, että yleensä löydän jonkun kirjan sitten, minkä nappaan mukaan, että se on kuitenkin itselle aina semmoinen, näillä reissuilla niin tykkää lukea kirjoja ja se on ehkä semmoinen, mihin aina tukeutuu, mutta niin kyllähän se sitten pitää koittaa mukaan, myös ne pelikamat ottaa mukaan, että ei tarvitse olla sitten penkin puolella. Niin, tai olla lainavehkeissä. Mites mä oon kuullut vähän, että joillain joukkueilla on jouduttu jo vähän niin kuin pistää pelaajia kuriin, että pelataan liikaa pleikkaa ja muuta sit niin kuin näillä pelireissuilla. Onko teillä tiukat säännöt just niin kuin, että peliaikaa annetaan tietty määrä aina pussimatkoilla vai onko niin kuin, pysyykö se ihan kurissa ilman toimenpiteitä? No en tiedä, en ole nähnyt, että kukaan olisi roudannut pleikkaa mukaan sitten, mutta voi olla, että noin nuoremmat. Että mä en tiedä, että miten päin niitä ohjaimia kädessä pidetään. Mutta että niin, ei ainakaan mun korviin ei ole kantautunut, että olisi tarvinnut puuttua tai yleensäkään tai joku olisi niitä mukanaan kantanut. Se on hienoa. Täällä pysyy kuri. Otetaan tähän väliin vähän musiikkia. Lentopalloviikko vartissa -ohjelman sinulle tarjoaa Terilän sähkötyö. Ei avua, on vaan me. Lentopalloviikko vartissa -ohjelman sinulle tarjoaa Terilän sähkötyö. Ei avua, on vaan me. Lentopallo perjantai jatkuu täällä studiossa. Meillä on täällä Valepan yleismies. Odotas nyt, yleispelaaja. Sanat on ihan hukassa. Kunnarin Olli, tervehdys. Joo, ja yleismieskin käy ihan hyvin. Se on oikein hyvä. Mitä muuten, näin monet ei välttämättä ole ikinä edes käynytkään lentopallopeliä katsomassa, ketä tätä kuuntelee, niin kerrotko meille, että mitä yleispelaaja tekee? No, nimitys tulee varmaan siitä, että me ollaan siellä vastaanottopuolella ja sitten myös hyökkäillään, että tehdään vähän niin kuin joka sortin hommia siellä, niin siitä se varmaan tulee sitten tämä yleispelaaja nimitys. Nonni, kaikille tiedoksi. Hei, teillä oli nyt sitten Savovolley kävi täällä. Kyllähän se kävi ja ryökeleviä ottivat voiton siitä, että niin, tiukka peli 3-2 ja aikalaista heittelyä oli pelin sisällä, että meni selvästi puoleen ja toiseen ja että vasta viidennessä erässä sitten saatiin semmoinen jännitysnäytelmä siihen, että 18-20 meni viides erä, että siinä varmaan sitten sai yleisökin vähän jännittää. On, ja yleisö oli hienosti, just piirun alle 1000. Kyllä joo, ja näin tietenkin toivottiinkin, että tulee, että kun oli kärkikamppailu kyseessä ja Savovolleylla mielenkiintoinen nippupelaaja, niin luotettiin, että sinne väkeä tuli ja niin hyvin löysi paikalle. Tietenkin olisi toivonut, että oltaisiin pystytty se voitto kairaamaan, mutta niin, näin tällä kertaa. Sitä voittoa voi vähän säästellä sitten tuonne keväämmälle. Juu, mieluummin sitten siellä. On. Ketäs toi noin on siellä niin kuin Savovolleyn kantavia pelaajia? No, Ojansivun Lelu tietenkin on, mutta on nyt ollut loukkaantuneen aika paljon tämän alkukauden ja ei ole montaa peliä pystynyt pelaamaan, että sitten siellä on sitten mistä valita, mutta niin kuin meitä vastaan, niin Andrus Raadik, virolainen yleispelaaja, pelasi hyvän pelin, mutta löytyyhän sieltä sitten näitä Siltalan Anttia ja sun muita, ja mielenkiintoinen nimi on sitten heidän libero myös Kawaguchi, joka on nyt sitten näitä japanilainen libero, niin on tosi taitava ja semmoista näyttävää puolustuspelaamista pelaa, mutta on toki paljon muitakin. Se on hienoa. Odotellaan sitä seuraavaa taistelua, mikä sitten Savovolleyn kanssa on. Mutta sitten myös teillähän oli keskiviikkona oli kova päivä. Lähditte taas Tampereelle. Vantaan Daxit tuli siellä. No joo, tuli. Ja se oli semmoinen kliininen suoritus meiltä, että
että 3-0 suht selkeillä numeroilla ja ei oikeastaan annettu missään vaiheessa kaverin päästä peliin mukaan, että vastaanotto nousi hyvin ja Mikko pääsi pyörittämään ja oli semmoista, ei tietenkään tommonen, kun se menee aika selkeästi ja me ei ehkä ihan kärkikamppailun tasoa ollut vastustaja, että tuli vähän, en tiedä kuinka oli totuttu näkemään paremmin taistelevaa, mutta ne eivät ole oikein pelissä mukana, mutta meillä pysyi koko ajan tavallaan homma käsissä ja ei annettu mahdollisuuksia. On. Vastustajan valmentaja tuominen oli vähän sitä myötä, kun nämä arkipelit ovat haastavia, että lähdetään suoraan töistä peliin, niin se sitten vähän rassaa. Voin kuvitella, että näin on, että tietenkin te on siitä onnellisessa asemassa, että tämä on mun työ, niin mä saan lähteä sitten sieltä päikkäritten jälkeen pelaamaan, niin se on totta kai parempi näin päin, mutta niin, voin kuvitella, että ei ole aina herkkua ja helppoa lähteä pelaamaan iltapelejä sitten arkipäivinä, kun on työpäivä alla. No ei todellakaan. Mutta hei, ei kuule lopu lentopallot tähän. Huomenna te lähette Raisioon. Juu, ja Raisio on pelannut hienoa lentopalloa koko kauden ja siellä 4 parhaan joukkoon kovasti haluaa ja on varmasti tulossa mielenkiintoinen peli, että niin, suosittelen, että kannattaa tulla paikan päälle ja auttaa meitä sitten pitämällä mökää siellä. On, ja Raisiossahan on kyllä kans hyvät fanijoukot ja taatusti hyvää tunnelmaa. Kyllä joo, ja on tosi mielenkiintoisia pelureita siellä ja argentilainen keskitorju ainakin viimeksi niin herätti tunteita niin kotijoukkojen faneissa kuin meissä pelaajissakin, että semmoista reipasta tuulettelua ja oikein semmoista, mitä vähän välillä kaipaa lentopallossa näkevän lisääkin, niin oli hieno ja huomaa, että siinä on semmoinen johtaja heillä Raision porukassa, että saa niitä omia pelaajansa syttymään siihen taisteluun, että uskon, että on tulossa hieno matsi huomenna ja toivottavasti lämpöisiä tunteita. Hienoa. Ja ensi viikolla sitten te lähette tsekkeihin ja sitten ensi viikon lauantaina on viimeinen peli ennen joululomaa, eli Hurrikaani tulee lauantaina. No siihen on hyvä lopettaa tämä syyskausi ja lähteä siitä joululomille, että varmasti tulossa huippupeli kotona ja ei muuta kuin tupa täyteen ja en tiedä tuleeko joulupukkia paikalle, toivottavasti. Muistetaan olla kilttejä. Sitten kuule tähän loppuun vielä otetaan tämä Pelaajat kysyy pelaajilta -osuus. Arttu Lehtimäki kävi tässä toissa viikolla studiossa ja hänellä oli Olli Kunnari sinulle tällainen kysymys, että Olli, paljonko sinulta nousee penkistä? Voi luoja, en tiedä kyllä, mutta ei paljon nouse näille rimpulla käsillä. Mitähän mä sanoisin? No mä veikkaan, että noin 90 kiloa, jos ei, niin siinä ei niin kuin hirveästi ole värikynää, että suurin piirtein siihen, mutta täytyy sanoa, että en ole nyt noin 15 vuoteen koittanut, että paljonkohan sitä nousee, että ei uskalla näillä päivillä enää niitä maksimeja ottaa, mutta sanotaan 90. Näin, nyt sai Arttu tähän kysymykseen vastaus ja me jäädään pohtimaan kysymystä, mikä osoitetaan sitten Suihkoselle. Hän taisi olla seuraava kerran studiossa. Kiitos oli kovasti tästä hetkestä ja ei muuta kuin kohti joulua ja hyviä pelejä ennen sitä. Kiitoksia. Lentopalloviikko vartissa -ohjelman sinulle tarjoaa Terilän sähkötyö. Ei ole.